4, 3, 2, 1, aja 180. Vasenneri plus helppo jatkuu, nyppy 3, vasenneri plus helppo 120, oikee täys 120. Ja nyppy 15, oikee K, kessu liittymä lopussa 150, ja liittymä oli lopussa. Oikee täys 120. Pikkunyppy 15, oikee eri plus 100. Toistan, eri plus 100. Ja vasen täys 120. Ja nyppy täys miinus, ehkä vähän oikee 6, vasen eri plus 350. Ja vasen eri plus 300. Tää oli 350. Vasen eri plus. Joo, 300. Ja vasen täys 150. Metsän reuna 9, vasen nopea risteys vähän pienemmälle. 9 oli tästä merkittä. Vasen nopea risteys vähän pienemmälle. 6. Sattui hyvin. Vasenlata 4, oikee täys miinus 5. Ja oikee eri plus helppo 8. Vasen eri plus yli 100 alas. Ja oikee eri plus tiukka kirraa. Ihan lopussa, oikee tiukka kirraa, ihan lopussa liittymä jatkuu, vasen täys silta. Jatkuu nyppy 4, vasen täys 5 ja nyppy 6, oikee täys 7. Ja nyppy 3, lyhyt vasen eri plus helppo, älä 100. Ja oikee täys miinus 6 ja vasen täys 6, oikee täys yli, jarru 7, nyppy 3, vasen eri paha. Toista, nyppy 3, vasen eri paha. Jatkuu 3 kertaa, nyppy oikee eri 3 ja varo oikee nopee. Ensimmäinen, toinen. Ja vasen eri plus tiukka, pidä. Meni laatikko. Eikö se nopeteta siitä? Ja oikee eri. Meinnutko jatkaa? Lyhyt oikee täys 8. Oikee eri plus yli 7. Ja oikee eri kaltto, paha älä! Jatkuu, nyppy vasen täys 4. Ja nyppy 25, vasen eri tiukka, jatkuu, pitkä oikee eri plus, tiukka, kirraa vitusti paska, 100. Kuuluuko lisää ääniä laittaa? Ei. Ja vasen eri tiukka, 8. Ja oikee K, 7. Vittu kun ei ole. Toistan oikee K, 7. Älähän vittua ja vasen eri plus tiukka 100. Ja vasen K, 7. Vasen eri tiukka 4. Pitkä oikee eri 100. Ja nyppy 15. Lyhyt vasen täys 7, vasenlaita 2, oikee eri. Jatkuu. Nyppy oikee laita 8 alas. Vasen eri plus helppo, pidä jarru 5, oikee eri 6. Ja hae oikee eri plus tiukka yli 220. Ja vasen eri plus tiukka 180. Ja vasen täys miinus, ehkä 4, oikee eri loiva. Toista 4, oikee eri loiva siinä. Aiden laatikko meni. Kolmonen hukkui.